Moi, mä testaan tällaisen sitruuna Chupa Chups tikkarin. Se näyttää tältä. Tää näyttää vähän siltä omenalta. Okei, nyt testataan. Mä arvioin sitten. Mä oon siis tällä hetkellä Kroatiassa. Näitä ei oo ainakaan Suomessa, niin tää on mun eka kerta, kun mä maistan tää. Aika hyvää. Niinku yllättäen. Vois sanoa 4,5/5 tai 4/5. Mä en ole varma, mutta on tosi hyvää. Yksi mun lempi Chupa Chups tikkareista. Nyt ainoa mitä mä en tykkää niin paljon on omena ja kirsikka. Ja no niin. Mut mun ihan lemparit on Coca-Cola, tämä ja mansikka varmaan. Ja sit se mansikka vanilja tai se outo valkoinen juttu. Mut kiitos kun katsoit. Bye bye. Ostakaa tekin tällaisia, jos te olette ulkomailla ja näitä suosittelen tosi paljon. Bye bye.